No niin, moi kaikille, tästä Paul. Ja tänään mä haluan vähän kertoa teille jotain tästä uudesta YouTube-updateista. Ekaksi minun sanon, että mä oon vähän kipeä, ja jos mun ääni kuulostaa oudolta, niin se joutuu ihan siitä. Ja toivottavasti mä en yskin tiedä tässä videossa. Joka tapauksessa, YouTube on tehnyt taas muutoksia. Ja mä haluan kysyä YouTube, mä haluan oikeasti nyt kysyä, missä vitussa mun banneri on tällä hetkellä? Missä mun ikoni on tällä hetkellä? Siis ne oli kaikki tässä näin silloin, vielä eilen kun mä katsoin illalla. Nyt ne ei enää siinäkään. Onks YouTube ottanut sen ainoa jutun, mitä voidaan enää kustomisoida meidän kanavassa pois? Onks se oikeesti tehnyt silleen? Niinku, ihan oikeesti. Jossa, niinku, mä en tajua tätä yhtään taas tuo asiaa. Siis, YouTube on joka vuosi niinku pienentänyt meidän kustomisointia. Sillä ihan alun perin, me pystyttiin kustomissa niin kuin jokainen pieni nuikka tästä koko paikasta. Voitte laittaa vaikka se pinkiksi yhdestä kohdasta ja niin kuin siniseksi yhdestä kohdasta ja kaikkea. Niin me ei voida tehdä yhtään mitään enää. Tämä on yksi valkoinen hitoinen huma tämmönen page. Me ei voida ottaa siinä mitään kuvaa, mikä voisi edes vähän erottaa mua muista YouTube-teistä. Tää on niin kuin vitun typerää. Onks niin YouTubella on varmaan oikeesti tääkin hetkeä silleen, että niinku, ne polttaa tai maihua näin on silleen, wow dude, look at this new update, it's so cool, look at it, should I publish it? Sitten se pomo on silleen, yes dude, this is so cool, oh yes, this is fantastic, just publish it. I don't even give a fuck. I just wanna smoke my marijuana. Oh yeah. Tuleeko tämä just tolleeseen tähän hetkellä? Sitten on lisää niinku paskaa change, mitä mä huomasin. Kommentit. Siis se on niinku kommentit on tähän hetkellä niinku paski juttu kautta subreetissä. Tai mä en osaa tiedä, onko se paski juttu tää vai onko se tää. Mutta, siis ihan oikeesti nytte. Kattokaa nyt näitä. Kun, soitan vaikka, että mä en oo vastannut tähän kommenttiin. Ja mä voisin nyt vastata tähän kommenttiin. Miten mä vastaan tähän kommenttiin? Tossa mun omassa kommentissa vastaan, ja mä pystyn tykkää siitä. Mutta tässä kommentissa, mä en pysty tykkää siitä. Mä en pysty vastaa siihen. Miten vittua tää on? Siis mä haluan katsoa vaikka, että vastauksena käyttää jep. Niin, otan tämän pagein ihan uudestaan. Enkä mä haluu lataa tätä pagea kevetä uudestaan, jos mä haluan vastaa yhteen kommenttiin. Tai mä haluan katsoa, mihin kommenttiin joku tyyppi on vastannut. Mä en haluu avata koko pagea uudestaan. Tähän mä pystyn vastaan tälleen näin, että esimerkiksi tykkään. En mä haluu tykkää omasta kommentistani. Sitten tämä. Tämä asia nyt ei ole välttämättä niin paha ihan heti uukattua. Koska siis se on hyvä, koska se on my subscription täällä ylhäällä ja tää on tässä ylhäällä silleen. Mut sitten, kun pekakkeen tuli tänne, mä näin tän. Tääkin tässä näkyy kaikki mun tilaukset ihan hyvin. Mutta, kun tuli tänne näin, tässä ei ollut yhtään tilauksia. Ei yhtään. Se oli ihan niinku mä olisin auttanut YouTube kokonaan uudestaan. Kaikki mun tilaukset, ne vaan tilannut joskus kauan aikaa sitten. Kaikki oli pois. Kun mä menin tänne näin. Menin tilaukset. Niin sitten se laittu näytti nää mulle. Ja sitten nyt ne on tässä ollutkin jo. Pysi mä huomasin ihan toisen homman. Mulla oli jotain yli 400 tilausta. Nyt on 341. Ainakin yli 59 tilausta on hävinnyt multa. Ja mä en tiedä mitkä niistä on. Mun pitäisi käydä jokainen tää tilaus läpi tälleen näin. Ja en edes välttämättä muista kunnokkiin tilauksia. Siis tää on ihan niinku oikeesti. Tää on ihan vitun typerää. Niinku, voin vähän nyt tässä kommenttihommassa vielä yhden toisen homman. Menen tänne Ankan kanavalle. Minä alkaa tähän sanasuppaan kiitosvideoon. Täällä. Mä en pysty vastaamaan kenenkään näihin kommentteihin. Ja mä tiedän, että tää on mun video. Mutta jos mä haluaisin, jos sillä on hyvä kommentti Ankalle, esim. Tää mulla on hyvä idea, striimaa tunnin next video. Siinä tapauttaa mun elämän ilo.
Voisi vaikka sanoa sille, että kiitos, kun se mainitsi muikki tässä kommentissa. Mä en pysty vastaa sille mitään. Mä en pysty tekemään yhtään mitään, mä en pysty tykkäämään kommentista. Mä en pysty vastaa siihen. Mä en pysty tekemään yhtään mitään, en minäkään näistä kommenteista. Mä en tiedä, pystyykö Ankka tekemään näistä millekään. Mutta olisi hyvä, jos Ankka ei pysty tekemään näihin, sekin on hyvin typerää, koska Ankka pitäisi pystyä vastaamaan näihin kommentteihin, jos se haluaa vastata kommentteihin. Siis, ihan oikeesti. Ai tänne muutti nyt näin. Kato, kattokaa. Tää ei äsken ollut muuttunut tää. Nyt on muuttunut tänkin tämmösi jännäksi. No. Ihan oikeesti nyt. Mä en tajua tämmöstä. Tähän ihan vitun pöysästä tää update. Ja mä tiedän, että kaikki nää update on ollut koko ajan vaan huonompia. Silti mä oon tykätty niistä. Silti jossain vaiheessa meidän niinku YouTube-elämästä mä oon sanottu, että hei, tää on sittenkin ihan hyvä update. Ja tällä hetkellä meillä kaikilla voimaan on se efekti, se vanha ja ihmisten efekti, että jos joku uusi juttu tulee, niin se on ihan paska heti, koska se on uusi juttu. Tämä saattaa joskus olla hyvä. Mut mä en näe sitä. Mä en näe, mitä tämä on koskaan hyvä. Koska minne mä haluun mun pannein takas. Mä en halua olla pelkästään valkoinen iso juutu. Mä en halua olla. Ihan oikeesti. Niinku YouTube, kovetkaa tää ihan oikeesti, YouTube. Niin mä tuu koskaan katsoa mun video. Mut jos sen tulee katsotaan mun videon, niin mä oikeesti haluan, että mä kovetän. Please, kovetkaa tää video. Jos te samaa mieltä, että video, että kovetkaa tää video, fail. Jos te kovetkaa tää YouTube, kovetkaa. Kovetkaa kaikki tässä paskassa takas normaaliksi. Tai tehkää sitä pahemmaksi. Tuokaa mulle mun pänne heikoin takas. Niin se on ihan taipeeksi hyvä. Ihan oikeesti. Jos olette samaa mieltä mun kanssa, tykätkää tästä videosta. Jos ette oo, dislikeatkaa tästä videosta. No. Mikä tapauksessa? Mä oon Tapoa, mä opetan nytte. Toivottavasti mä en pian mitään päivää nyt tämmöisellä huonolla jutulla, mutta silti. Mä oon Tapoa, mä opetan nytte.